Joo, tosiaan pyrittiin käyttämään loppupuheenvuoro tästä otsikosta Tulevaisuuden terveyden hyvinvoinnin perusta Suomessa. Ja ehkä voi ihan tiivistetysti sanoa, että tämä päivähän on aika hyvin antanut kuvan siitä, missä ollaan tällä hetkellä, mihin suuntaan on menty ja mikä on tilanne tällä hetkellä Suomessa. Ja tällainen tietoperustahan meillä on ihan välttämätöntä, että me tiedetään, missä me ollaan. Että me voidaan arvioida sitä, mitä pitää tehdä. Meillä on tieto väestön terveydestä, hyvinvoinnista, siihen vaikuttavista tekijöistä, mutta toisaalta myös se, että mitä me voidaan tehdä, mitkä asiat vaikuttaa siihen, että me pystytään myös saamaan muutoksia aikaan siihen tilanteeseen. Ja se on sellainen, mikä mä nyt itse katson sitä nimenomaan oman työni näkökulmasta tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä, on meille äärimmäisen tärkeä. Eli meillä pitää olla tieto siitä, missä me ollaan. Ja se, että meillä on tulossa iso muutos tässä, tavalla tai toisella, minkälaisena tämä muutos nyt sitten tuleekin koko meidän palvelurakenteeseen sekä sosiaali- ja terveydenhuoltoon että laajemminkin, niin siellä myös tieto osana, tukena, johtamisessa, päätöksenteossa on äärimmäisen tärkeä. Ja ilman sitä me ei todellakaan pystytä oikeastaan mitään tekemään oikein. No mihin se sitten mikä on sitten perusta tälle hyvinvoinnille ja terveydelle, niin meillä on hyvin vahvasti tämän päivän tulosten perusteellakin voidaan vetää johtopäätös, että perusta terveelle ja hyvinvoinnille luodaan oikeastaan koko yhteiskunnassa. Ja siihen me tarvitaan jälleen kerran sitä tietoa. Eli perustaa luodaan me kaikki yhdessä. Ja kun mietitään näitä teemoja, mitkä täällä on tänään noussut esille. Eli meillä on ollut hyvä kehitys. Vähän näyttää siltä, että kehityssuunta ehkä nyt on menossa toiseen suuntaan näiden indikaattorien valossa. Meillä on asioita, jotka on ihan tosi huolestuttavia. Ajatellaan tässä tänään esille nostettua lihavuuden yleistymistä. Siinä me ollaan ihan Euroopan tasollakin hyvin näkyvästi esillä. Tosin tehdäänkin paljon. Masennuksen yleistyminen, sydän- ja verisuonitautien lisääntymisen riskitekijät. Ja toisaalta sitten se, mikä on aika merkittävä, niin on se, että toiminta- ja työkyvyn paraneminen on hidastunut. Jos ajatellaan sitä, että mitä meillä on tällä hetkellä juuri, työikäiset on hyvin merkittävä ryhmä siinä, että mikä meidän tulevaisuuden väestö on ja mitä me pystytään tekemään, niin kaikki tämä on todella, todella tärkeää. Mutta ei pidä unohtaa sitä, mitä meillä on hyviä kehityssuuntia, mitkä tänään on tullut hyvin paljon esille myös täällä. Eli että meillä on tiettyjä riskitekijöitä, joissa on hyvä suunta. Eli esimerkiksi kolesterolitasojen laskeminen, mikä oli muutama vuosi sitten erittäin huolestuttava, miettiä, että mihin suuntaan tämä on menossa. Ja toisaalta, mikä äsken kuultiin, niin tämä positiivinen mielenterveys hyvin, hyvin tärkeänä. Ja sitten mikä on tosi tärkeää, tuossa tuli edellisen session aikana, niin tämä ikäihmisten toimintakyky. Täällä tuli esille se, että miten nopeasti Suomi on vanhenemassa. Suomi on nopeimmin maailmassa vanhenemassa kaikkien tilastojen mukaan. Ja jos emme siihen pystytä vaikuttamaan, jos emme sillä tavalla oteta huomioon sitä, että miten ikäihmisten toimintakyky ja yleinen terveys, hyvinvointi kehittyy, niin me ollaan tosi suurissa ongelmissa. Mutta kehityssuunta on ollut hyvä ja toivotaan, että mennään samaan suuntaan. Eli meillä on paljon hyvää kehitystä, meillä on paljon toisaalta sitten näitä haasteita. Ja se, minkä nyt oikeastaan mä halusin tässä näyttää, nämä on tuttuja kuvia varmaan teille monelle, mutta se, että me ollaan menossa tähän muutokseen, suureen rakennemuutokseen, ja mä näytän sen takia tämän kuvan, että tässä on nyt se, miten me nähdään tämä toisaalta tämänhetkinen tilanne, toisaalta tuleva tilanne. Eli kun me ajatellaan hyvinvointi ja terveyden edistämistä, hyvinvointi ja terveyttä, missä se perusta luodaan, niin tuossa on keskellä, tässä nyt puhutaan maakunnan asukkaista, mutta ihmiset, me itse kaikki. Me tietenkin itse päätetään se, että minkälaiset meidän elintavat on, minkälaisia valintoja me tehdään. Ja meidän pitäisi olla vielä vahvemmin keskiössä ehkä kaikessa siinä, mitä meidän omaa elämää koskee, mikä on se meidän osallisuus ja yleensäkin meidän oman elämän hallinta. Mutta se, että se ei voi jäädä tuohon oranssiin palloon, vaan tämä ympärillä oleva kaikki on sellaista, mitä me tarvitaan. Me kaikki yhdessä voidaan vaikuttaa siihen, minkälaiset mahdollisuudet yksittäisillä ihmisillä on tehdä niitä valintoja, huolehtia omasta hyvinvoinnista ja terveydestään ja minkälainen, miten ihmiset siihen itse suhtautuu. Miten me voidaan tarjota siihen? Ja silloin niitä tahoja, jotka voi tarjota sen hyvän hyvinvoinnin ja terveyden perustan tukea, niin on tosi paljon. Eli tähän on nyt kuvattu nimenomaan tämän uudistuksen näkökulmasta näitä asioita. Eli että siellä on ei pelkästään se sosiaali- ja terveystoimi. Teistä on suuri osa varmaan sosiaali- ja terveystoimen asiantuntijoita. Kaikki tärkeässä roolissa. Eli meidän täytyy siellä pystyä luomaan se hyvä ehkäisevä toiminta, terveyden edistäminen, toisaalta sitten myös hoito.
silloin, kun sitä tarvitaan, jotta se hyvinvoinnin ja terveyden perusta luodaan. Mutta se ei riitä, vaan me tarvitaan todella hyvin laajasti siihen näitä muita tahoja mukaan. Eli siellä tarvitaan ihan yksityissektoria, järjestöt hyvin tärkeänä toimijana, kaikki muut oppilaitokset, tässä on nostettu esimerkiksi seurakunnat, poliisi ja sitten erityisesti tässä uudistuksessa tämä yhdyspintapalvelut on sellainen kokonaisuus. Eli kaikki nämä tarvitaan siihen työhön mukaan. Ja tosiaan kun tämä on tuo uudistusta koskeva kuva, niin siinä on tuo kunta ja maakunta nostettu nyt ihan omaan rooliinsa, joille molemmille nyt näissä eduskunnan käsittelyissä lakipaketeissa on omat tehtävänsä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen säädetty. Eli kunta on ollut tähän astikin lakisääteisesti velvoitettu huolehtimaan asukkaitensa hyvinvoinnista ja terveydestä. Aika tarkkaan on terveydenhuoltolakiin, sosiaalihuoltolakiin tehty tästä pykäliä. Ne ei tule häviämään mihinkään. Maakunnalle tulee omat tehtävänsä, kun maakunnat aloittaa toimintansa. Ennen kaikkea tietenkin huolehtia siellä palvelutoiminnassa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, mutta samalla myös tukea sitä kuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Eli yhteistoimintaa yhdessä voidaan luoda sitä hyvää perustaa kaikkien meidän hyvinvoinnille ja terveydelle. Ja se, minkä mä nyt erityisesti haluan tästä nostaa tämän päivän teeman osalta esille, niin on tuolla alhaalla asukkaita koskeva tietopohja. Ja se, että sovitaan yhdessä tavoitteista, tehtävistä, seurannasta. Eli jos ei tätä ole olemassa, niin me ei saada tätä toimimaan. Eli mä oon itse vahvasti sitä mieltä, että koko meidän sote- ja maakuntauudistus on sen varassa, että meillä on riittävä tietopohja päätöksenteon, toiminnan kehittämisen pohjana, seurantaan, arviointiin. Jos meillä ei ole sitä, niin me ollaan todella heikolla pohjalla. Koko uudistus perustuu siihen, että meillä pitäisi olla tieto sen alueen, maakunnan tai kunnan väestön terveydestä, hyvinvoinnista, siihen vaikuttavista tekijöistä ja nimenomaan vielä väestöryhmittäin. Ja toisaalta myös, että me arvioidaan sitä, seurataan ja suunnitellaan palvelut sen pohjalta, mitä ne on ne palvelutarpeet. Eli sitä kautta voidaan lähteä siitä, että palvelut kokonaisuutena vastaa siihen, mitä alueella tarvitaan. Ja se, mikä täällä on tämän päivän aikanakin tullut esille, että alueet on erilaisia, väestöryhmien välillä on erittäin suuria eroja. Ja nämä erot on sellaisia, jotka pitää ottaa huomioon. Eli kaikille joka paikkaan ei samaa pakettia voida tarjota, vaan pitää lähteä siitä, että meillä on tiettyjä ryhmiä, jotka tarvitsee erilaista lähestymistapaa, erilaisia palveluja, eri tavalla sitä tukea. Ja se on sellainen, mikä ei ole meillä mitenkään itsestäänselvyys, vaikka se on kirjattuna meille ja terveydenhuoltolakiinkin. No, se on se yksi iso haaste. Ja itse katsosin, että se on sellainen, mihin tämä antaa mahdollisuuksia myös aika lailla tämä uudistus, jos ja kun se nyt on toteutumassa. Eli meillä on vahvempi tietopohja siihen, jonka varassa tätä voidaan viedä eteenpäin. Mutta se ei ole mitenkään kovin helppoa kyllä. Maakuntia, kun on nyt lähdetty rakentamaan, niin maakuntien hallinnon valmisteluorganisaatioiden kanssa on käyty tällaisia simulointikeskusteluja siitä, että miten tätä ohjausta jatkossa tullaan maakuntien kanssa käymään yhdessä valtiovarainministeriön ja sosiaali- ja terveysministeriön kanssa. Ja siellä oli taustana tällainen THL:n kokoama arviointiraportti siitä, että mikä on sen maakunnan tilanne erilaisten indikaattorien valossa. Ja siellä oli jonkun verran mukana myös indikaattoreita, jotka kuvasivat sitä, että mikä on maakunnan väestön hyvinvoinnin ja terveyden tila. Ja täytyy sanoa, että siinä oli hyvin suuria eroja näiden maakuntien välillä, että miten sitä oli käytetty, tarkasteltu. Jotkut maakunnat oli jo hyvinkin reippaasti ottaneet askeleen eteenpäin siinä, että ne mietti sitä, että millä tavalla, mikä se on se tilanne, miten eri alueiden välillä on eroja, miten siellä on erilaisia palvelutarpeita. Jossain ei ollut mietitty ollenkaan näitä asioita vielä ollen. Ja varsinkin se, että tuntui, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen oli ehkä sellainen asia, mikä jossain oli hyvin. Jossain sitä ei ollut mietitty vielä ollenkaan. Eli tässä on todella suuria eroja ja erittäin suuria haasteita siinä, että miten me luodaan se perusta sille eri alueiden, kaikkien asukkaiden hyvinvoinnille ja terveydelle. Mutta tämä on mahdollisuus, jos se osataan ottaa ja oikealla tavalla käyttää. Ja käyttää sitä tietoa kunnolla palvelutuotannon perustana. Mä nostan erikseen sit vielä toisen kuvan tähän. Muita kuvia mulla tässä juuri olekaan. Tämä on toinen, mä nostan nämä kunnat vielä tähän sen takia, että me kovin usein tuntuu, että nyt kun tätä uudistusta ollaan valmistelemassa, niin mietitään, että maakunnat ja sote on se, joka nyt sitten hoitaa kaikki jatkossa. Mutta edelleenkin kunnalle jää hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä. Se on tällä hetkellä siellä ja se on tulevaisuudessa. Ja jos me mietitään esimerkiksi tämän päivän teemaakin, näitä ihmisten elämäntapoihin liittyviä kysymyksiä, riskitekijöihin liittyviä kysymyksiä, niin nehän on sellaisia, joihin, jos on hyvin vahvasti taustatekijät, jotka vaikuttaa muualta kuin pelkästään sotesta. Jos me mietitään tätä kuvaa tässä nyt, mitä kunnassa tehdään, niin
kaikilla näillä eri sektoreilla on erittäinkin merkittävä rooli siinä ja vaikutus siihen, että minkälaiset edellytykset ihmisillä on hyvään terveyteen ja omasta terveydestä ja hyvinvoinnista ja huolehtimiseen. Ihan kaikista näistä näkökulmista, ikäihmiset, mielenterveys, ravitsemus ja niin edelleen. Ja tavallaan siinä on myös se mahdollisuus, eli kun kaikki nämä otetaan mukaan, niin silloin voidaan vaikuttaa siihen, että oikealla tavalla otetaan eri väestöryhmien tarpeet myös siellä lähellä ihmisten omaa elämää huomioon. Mä näytän tässä nyt ihan haasteena tällaisen yhden kuvan tuolta TA-viisarista. Tämä kertoo kuntien tilanteesta tällä hetkellä, kun mä tuossa aloitin siitä, että me tarvitaan tietoa päätöksenteon pohjaksi. Sitä tietoa kyllä käytetään. Meillä on hyvinvointikertomukset kaikissa kunnissa lähestulkoon tällä hetkellä jo tehty joko manuaalisen tai suurimmassa osassa sähköisenä. Mutta sitten jos mietitään, kuinka paljon sitä tietoa ihan oikeasti käytetään sitten päätöksenteon perustana, niin tuossa näkyy, että kuinka paljon päätösten vaikutusten ennakkoarviointia tehdään, niin aika punaiselta tämä Suomen maa kyllä näyttää. Eli että vaikka meillä on tietoa, niin ihan aidosti siellä kuitenkaan, kun mietitään, että mitä erilaisten päätösten vaikutukset on, varsinkin vielä eri väestöryhmiin, niin sitä ei kovin paljon tehdä. Ja tämä on itse sellainen iso asia, mitä me yritetään nyt sitten tässä tulevan vuoden aikanakin miettiä, että mitä se konkreettisesti voisi olla, miten me voidaan tukea tässä. Eli tällaisena nimenomaan nostaisin esille tätä tässä. Me tarvitaan tietoa, me tarvitaan hyvin vahvasti, ei pelkästään rekisteritietoa, vaan myös hyvin vahvasti tutkimustietoa. Ja tosiaan kiteyttäisin sen, että koko tämä meidän tulevaisuus, ihmisten hyvinvoinnin ja terveyden perusta, niin se luodaan sillä, että me tiedetään, missä me ollaan ja mitä meidän tulee tehdä, mikä toimii. Ja vielä niin, että me tehdään sitä yhdessä. Eli se ei riitä, että sote-sektori toimii yksin, vaan me tarvitaan siihen muut tahot toimimaan ja ihan sellaisena voisi sanoa, että kun me ollaan tätä isoa muutosta nyt viemässä eteenpäin, niin vähän heittäisin palloa kaikille sote-sektorin asiantuntijoille myös siinä, että kun näyttää siltä, että jos meidän omalla alueella ei näitä asioita viedä eteenpäin, ei tehdä yhteistyötä eri tahojen kanssa, niin ei se auta, että me keskenään purnataan sitä, että asiat on niin huonosti ja ne ei ymmärrä tätä asiaa. Et mä näen, että tämä on nyt meidän yhteinen tehtävä myös se, että me osattaisiin perustella sitä, että meillä on se tietopohja, jolla me osataan sanottaa sitä, että minkä takia tätä asiaa pitää viedä eteenpäin esimerkiksi kuntapäätöksentekoon tai sinne maakuntiin tai valtakunnan tasollakin. Ei meilläkään ymmärretä välttämättä riittävän hyvin sitä, että mikä kaikki vaikuttaa ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen. Et sitä kautta, että me yhdessä yritetään samaan suuntaan viedä tätä viestiä ja vahvaa tietoperustaa, niin me toivon mukaan voidaan luoda myös se hyvin vahva mahdollisuus ja perusta sille hyvälle terveydelle ja paremmalle hyvinvoinnille ja terveydelle kuin tänä päivänä. Tämä tällaisena mun puheenvuoroni tästä päivän teemasta. Kiitos. No niin, viimeisen puheenvuoron käyttää Tuija Brax, joka on Sydänliikuntaliiton pääsihteeri, ja tästä samasta aiheesta. Sitten meillä on mahdollisuus muutamaan kysymykseen tai kommenttiin näiden puheenvuorojen jälkeen. Tuija, ole hyvä. Kiitoksia. Kuuluuko ääneni? Loistavaa. Mä en ottanut tarkoituksella dioja, kun mua pyydettiin reagoimaan päivän antiin, ja mä ajattelin, että mä jään heti kiinni, jos mä oon sen etukäteen kirjoittanut, mutta oon mä silti tietysti jotakin asioita miettinyt. Ihan alkuun jo se paljastus, että siis tämä yksi elämä jumppa ja koko tämä yksi elämä maailman näkökulmasta olemme miettineet näitä asioita aika paljon. Eli jos yhden asian muistatte kommentoinnistani heti, niin Suomessa Euroopan maista varmaan ensimmäisenä ja tiiviimpänä, ja kiitos muun muassa Tarun ja Tarun joukkojenkin avun, niin myös veikkausvoittovarojen monopolin, että me ollaan pystytty rakentamaan yhteistyötä, niin kaikki tarttumattomat taudit, niiden pääjärjestöt tai usein ainoat järjestöt, eli mielenterveysseura, syöpäjärjestöt, Filha, Hengitysliitto sekä jo pitkään yhden elämän alla yhteistyötä tehneet aivo- ja diabeettis- ja sydänliitto. Me kaikki teemme nykyään yhteistyötä tämän yhden elämän teeman alla. Ja mitä ikinä kaipaattekaan tänään tiedossa olleista tai hyvin keskiössä olleista aiheista, verenpaine, kolesterolin alas saaminen, liikunnan lisääminen, uni, mielenterveys, syövän torjunta, niin jatkossa entistä selvemmin pääsette yhden portaalin yksielämä.fin kautta
katsomaan, mitä me järjestöt tehdään entistä voimakkaammin yhdessä ja samoilla viesteillä, varsinkin kun on kysymys promootiosta, preventiosta ja sekundaaripreventiosta sekä vertaistuesta. Sekin on tämän päivän aikana noussut parissa kolmessa kohdassa. Nostikohan Erkki ihan sen myös siinä tietona, jonka varmaan teistäkin monet tietävät, että meillä on paljon tieteellistä näyttöä siitä, että elintapamuutos ja siihen liittyvät sekä tiedolliset, taidolliset että asenteelliset haasteet, niin se kokonaisuus menee todella paljon paremmin ja pysyvämmin vaikutuksin perille, kun mukana siinä ryhmässä on myös vertaistukea, eikä vain alan ammattilaisia. Mutta missä sitten Yksi Elämä ja kaikki muut kansanterveysjärjestöt jatkossa sitten ovat sote-uudistuksen jälkeen, kaiken sen haasteen keskellä, mitä tänään on esitetty FinTerveydestä? Mä oon valtioneuvoston ja varsinkin ministeri Saarikon pyynnöstä kirjoittamassa loppusuoralla väliraporttia kesäkuun loppuun mennessä lopullista raporttia selvityshenkilönä sosiaali- ja terveysjärjestöjen roolista sote-uudistuksessa. Ja koska me ei ollut Tarun kanssa tätä sovittu, mutta Taru niin ponnekkaasti puhui tästä tietopohjasta, tilannekuvan aikaansaamisesta, niin mä heti jos sanon sen, mitä THL:n pääjohtajakin kuuli minulta jo aamulla, että yksi mun keskeisimpiä vaatimuksia selvityshenkilönä tulee olemaan, että tästä tietopohjaan on välittömästi saatava, se varmaan sitten nakki viuhahtaa THL:lle, niin se mitä Pohjois-Karjalassa Tiina ja kumppanit on jo pitkään tehneet, että kootusti koko ajan ollaan perillä siitä, että mitä kunnat tällä hetkellä, miten he tukevat kansalaisjärjestöjä tässä sote-kentässä. Ja se tieto pitää saada maakunnittain ja sitten yhteensä valtakunnassa. Ja sitten jos ja kun osa maakunnista ainakin aikoo itsekin lähteä tähän järjestöyhteistyöhön myös sillä tasolla, että järjestöt alkavat maakuntatasolla tehdä myös tuen avulla, tukemalla tai kumppanuuksia luomalla järjestöyhteistyötä, niin sama viisarin täytyy sitten tai tiedon olla myös sen tilannekuvan, tiedolla johtamisen ja terveyden edistämisen kannalta koko ajan käytössä. Tätä tietoa tämän kaiken tietopohjan keskellä ei ole. Pohjois-Karjala on sen kokeiluluontoisesti kerännyt, siitä me saadaan myös tietoa, miksi se ei ole aina ihan yksi yhteen verrattavissa olevaa. Mutta jos ei tätä tietoa nyt tässä vaiheessa kerätä, ja kun meidän täytyy olla nyt positiivisia, se oli niin hieno toi mielenterveydenkin kääntäminen näiksi resilienssikyvyiksi, niin en mielelläni pilaisi tunnelmaa, mutta ihan poissuljettua ei ole, että jos me järjestöt ja koko yhteiskunta ei ole nyt tarkkana, niin tässä voi hyvin nopeassa ajassa käydä niin, että kunnat tämän terveyden edistämistoiminnassaan eivät tunnista enää kuitenkaan sosiaali- ja terveysjärjestöjä niiksi läheisimmiksi yhteistyökumppaneiksi, koska sote-palvelut ovat maakunnassa. Ja näin ollen järjestöjen rahoitus kuntatasolla saattaa romahtaa, ja tätä on nyt joissakin kunnissa jo nähty hyvinkin nopeasti. Fiksut kunnat taas on jo nyt päättänyt, että ei varmasti anneta näin tapahtua, etteikä valuuko, että kaikki kunnat on jotenkin nyt pihalla tästä. Monet ovat päinvastoin ymmärtäneet, että he eivät tee tätä, mutta samaan aikaan maakunnatkaan ei vielä saa kiinni oikein siitä huonosta uhkasta, tai siitä uhkasta, että jos järjestötoiminta ajetaan alas, niin maakuntien palveluiden, sote-palveluiden kysyntä räjähtää semmoiselle tasolle, että se valtiolta tuleva valtion apu, jolla sote-palvelut pitäisi hoitaa, niin se ei riitä mihinkään. Ja sen takia tämä tietopohjakysymys on mun viestini numero yksi tälle joukolle ja varsinkin kun olemme THL:ssä. No toinen on sitten se, että tilannekuvaa ja maakunnan johtamista näiden tänään haasteiden antamisen osalta ei voi toimittaa, jos ei me jatkossa pystytä maakuntakohtaisesti paitsi näkemään se, mitä se sote-lakipaketti, joka eduskunnassa on, niin jo vaatii palvelun tuotannolta ja maakunnan strategialta ja palvelustrategialta. Maakuntien johdolla pitää olla käsitys, millaisia hoitoketjuja, palveluketjuja sinänsä niin kuin potentiaalisesti vähän niin kuin hajautetussa tai haulikolla sotketulla mallilla. Ensin palvelut hajotetaan, mutta sitten ne pitää kuitenkin hyvällä johtamisella ja asiakassuunnitelmilla ja palvelunohjauksella kerätä kasaan. Mutta jos maakunta ei samalla näe, että mitä kaikkia järjestölähtöisiä toimintoja, jotka jatkossakin on kuitenkin järjestölähtöisiä, muun muassa näitä vertaistukitoimintoja, elämäntapamuutoksia, liikuntaa, unta,
ravitsemusneuvontaa, mielenterveyspuolella, vaikka mitä, ikäihmisten puolella, melkein kaikki mitä te näitte siellä yksinäisyyden torjunnassa, niin näillä näkymin se on kuitenkin kolmannen sektorin seurakuntien keskeistä apumallia. Jos se maakunnan johto ja se, joka kirjoittaa asiakassuunnitelman ja ne tahot, jotka siinä laissa virkavastuulla ohjaavat ihmisiä, eivät näe, mitä tässä maakunnassa on tarjolla. Sitä tehtävää on mahdoton hoitaa järkevällä ja optimaalisella terveyttä parhaiten edistämällä tavalla. Näihin ajatuksiin ajattelin tämän kommenttipuheenvuoroni näyttää. Eli mahdollisuudet, että 5 vuoden päästä, kun me nähdään seuraavat luvut, että ne on tosi paljon paremmat, on suuret, jos näissä joka maakunnassa osataan jatkossa sitten STM:n ja THL:n avulla ja kansalaisjärjestöjen kanssa yhdessä sekä johtaa että toimia. Mahdollisuudet, että 5 vuoden päästä meillä onkin paljon kurjempi tilanne, on sekin olemassa. Jos käy niin kuin tämän selvityksen takia haastattelussa monet sanoivat, että tässä on nyt niin paljon tehtävää, että mä luulen pahasti, että näihin hyteasioihin palataan tässä maakunnassa sitten joskus 3-4 vuoden päästä, kun ollaan ensin saatu tämä iso kuva valmiiksi. Semmoista 3-4 vuotta ei ole vara pitää. Jos mietitte, mitä tänään kuulitte, se ei tule kestämään nämä kehitysrakennelmat sitä, että 3-4 vuotta kaikki on jäädytetty tai odottamassa. Kiitos. Niin, tuonne viestiseinälle ei ole tullut yhtään kysymystä. Ehkä, onko siellä? Okei, joo. Tulee siis kansanterveyspäivien sivulle nähtäviksi ja jonnekin muuannekin vielä. Videoinnit tulee myöskin, että sieltä voi käydä niitä katsomassa. Ehkä tähän maakuntatasoisen tiedon tuottamiseen, niin siinähän meillä on paljon rekisteritietoa, joka on niin kuin käytettävissä, mutta se on eräiltä osin, niin kuin, se ei ole riittävä poliittisen päätöksenteon tueksi. Ja sitten meillä on ollut että tämä ATH-tutkimus, jossa ideana oli se, että saataisiin ainakin maakuntatason tutkimusta tai tietoa, ja se näyttäisi toimivan kohtuullisen hyvin. Mutta näistä riskitekijöistä meillä on niin kuin vanhoiden miljoonapiireittäin voidaan katsoa, mutta maakuntiin me ei tällä aineistolla päästä. Ja se voisi olla nyt sitten 2022, kun on niin kuin 5 vuotta tästä eteenpäin, niin kyllä vakavasti pitäisi myöskin poliittisella tasolla harkita, että tällainen riskitekijä tutkimus tehtäisiin, tai mittauksiin perustuva tutkimus tehtäisiin myös maakuntatasolla, että sieltä saataisiin näitä toimintakykyasioita ja verenpainet ja kolesteroli ja miten nämä isot kansantaudit on hoidossa, miten riskitekijät on hoidossa. Siinä ei ole mitenkään niin kuin järkyttävän suurista rahoista kysymys, että me yritettiin tätä jo saada sairaanhoitopiireihin 2012 Finriskissä ja silloin me laskettiin, että jos me saataisiin jokaisesta sairaanhoitopiiristä 100 000–150 000, niin me voitaisiin tehdä tämä sama homma niin kuin sairaanhoitopiiritasolla. Mutta silloin sairaanhoitopiirit eivät olleet siihen lähteneet ja sitten taas meidän rahoissa se oli niin kuin, ei niin kuin hommattava summa mistään meidän lähteistä. Mutta se on nyt aika niin kuin musta aika iso asia sitten ajatellen näitä tutkimuksia tulevaisuutta. Tuija. Anteeksi, mä unohdin vielä, kun THL:ssä on, mä etukäteen uhosin, että mä sanon, että samankaltainen asia on, että niillä kuntapäättäjillä jatkossa, kun kaikki terveydenhuollon ammattilaiset tai lähes kaikki terveydenhuollon ammattilaiset poistuvat kuntien palveluksesta kokonaan, ja heillä on kuitenkin se päävastuu sitten tästä hytestä, niin jos kun näitte tänään Tiinan avustuksessa, että kuinka harvan kunnan tiedot on avohilmassa,
niin mä toivon, että kertaakaan en enää joudu tilanteeseen, jossa muutama viikko sitten Finlandia-talolla olin, kun sanoin, että terveystiedon toissijaisen käyttämisen lakia pitää uusia myös niin, että kuntapäättäjät saa sen kunnan asukkaiden esimerkiksi lasten lihavuuskehityksestä tiedon ennen kuin se hyte tehdään. Että sitten joku nostaa kättä ja sanoo, että oletpas asiantuntematon, THL:n avohilmastahan ne kaikki on löytynyt jo ajat sitten. Tämä on suora tapahtuma noin 4 viikkoa sitten Finlandia-talolta. Se avohilma ei ratkaise tätä ongelmaa. Ja mä luulen, että siinäkin niin se, että THL-rahoitus ja sitten se pakko, se laki siitä toisiasta käytöstä, että myös kunnat saa automaattisesti pyydettäessä ne tiedot, mitä tutkijatkin saa, niin on nyt korjattava. Miten ne kunnat muuten sitä hytetyötä valmistelee? Onko jollakin jotakin viimeistä viisautta tämän päätteeksi? Seppo Koskinen tunnetaan tyypillisesti viisaana miehenä, niin sanoppa nyt tähän jotakin. No, toi oli kyllä aivan väärä arvio, mutta sanon silti. Eli oikein paljon kiitoksia kaikille. Asia on varmaan meidän kaikkien mielestä ollut tärkeä, sitä on ollut paljon. Ja sitä sulattelemaan nyt, hieno sää, hauskaa viikonloppua kaikille.